Loppuottelu alkoi samaan tapaan kuin ensimmäinen. Peter Forsberg syöttää ja Mats Sundin ohjaa maalilla. Ja Ari Sulander torjuu. Suomen parhaat tekopaikat aukeavat Kimmo Timoselle, mutta Tommi Salo nappaa lopulta jaloissa pyörivän kiekon. Ensimmäinen erä 0-0. Toisessa erässä kiekko pomppii Peter Nordströmille, joka pääsee vapaasti yrittämään avausmaalia. Veto nousee kuitenkin yli Suomen maaliin. Sulander torjuu edelleen hyvin ja onneakin on mukana. Ulf Dahlénin veto käy tolpassa. Lähellä on myös Suomen avausosuma. Ville Peltonen syöttää ja Olli Jokisen veto täpärästi yli maaliin. Parhaana suomalaispuolustajana palkittu Jere Karalahti pääsee hänkin kokeilemaan kovaa laukaustaan, mutta Tommi Salo on hereillä. Kolmannessa erässä kuvio on muuttumaton. Suomen parhaana jo neljännen kerran palkittu ja koko turnauksen parhaaksi maalivahdiksi valittu Ari Sulander pysäyttää kiekon välillä kasvosuojuksellaankin. Viimeisellä minuutilla Sulander otetaan pois maalilta. MM-kisojen 98 loppuottelu on lähellä ratkaisuaan. 0-0 on pelattu ja vielä tulee Raiper viimeiset ohjeet. Kapelimestari on pelannut loistavan turnauksen ja nyt köyristyy sitten viimeisen aloituksen Mats Sundinin kanssa. Ja siitä aloitus lähtee ja Ruotsi kyllä voittaa tämän ottelun. Matias Sjölund saa kiekon ja Ruotsi voittaa. Ruotsi vie MM-kultaa. Näin se vain on. Arvottoman taistelun jälkeen Suomi joutuu taipumaan. Tämä ottelu päättyy 0-0, mutta 1-0 voitolla, eilisellä voitolla Ruotsi kerää 3 pistettä ja Suomi saa sen pisteen ja sillä pisteellä tulee MM-turnauksessa hopeaa. Mutta Suomen joukkue ansaitsee kyllä valtaisat suosionosoitukset ja hatun noston hienosta turnauksesta.